Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa vähän erilaisemman Live Gamers testausosion pariin. Tällä kertaa meillä on testissä tällainen Razerin Nagahex pelihiiri. Razerihän on 98 perustettu firma, joka keskittyy pelaamisen oheislaitteisiin. Muun muassa sieltä löytyy pelihiiriä, näppäimistöjä, peliläppäreitä ja vähän aika lailla kaikkea muuta sieltä väliltä. Mutta eiköhän avata tää pakettia. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Dodin, eli tämähän on tällainen peruspahvilauta. Tän saa auki, näkee vähän millainen hiiri on. Siinä näkyy kannessa, että mitä kaikki ominaisuuksia tässä on. On basic, löytyy advanced, kaikkea hienoa. Mutta paras asia, mikä tässä paketissa mun mielestä on, on tämmönen pikkunen läpyskä tässä. Auttaa tosi paljon, kun lähtee tätä teippiä ottamaan pois, ettei tarvi mitään työkaluja sitä varten. Et tosi kätevä. Kokeilin täältä alapuolelta sen ottaa aikaisemmin ja lähti tosi helposti ja yläpuolelta lähti ihan samalla lailla. Katsotaan, mitä täältä paketista löytyy. Ja koitetaan olla rikkomatta tätä pakettia samalla kuin. Sen verran hieno paketti tässäkin. Taas. No niin, se tippuu osakamoista jo alas. Katsotaan hetken päästä, mitä sieltä löytyy. Elikkä itse hiiri. Johdollinen hiiri näyttäisi olevan. Muistaakseni 2 metrin johto. Johdon materiaali on ainakin ihan hyvä, ei ole semmoinen kuminen pinta. Tämä on tämmöinen, en osaa sanoa, että millaista, mutta tämmöistä erittäin mielenkiintoista materiaalia. Siinä on näppäimet. Tuossa näyttäisi jotain näppäimiä oleva. Rulla on ihan porrastettu rulla. Onkohan täällä mahdollisuutta saada tuota. Pitääkin katsoa vähän myöhemmin. Katsotaan, mikäs toi kansio oli, mikä tästä tuli. Elikkä tuli tämmönen pikkunen kansio. Löytyy varmaan CD-levyt ja vastaavat ohjekirjat, mitä kaikkea tästä löytyy. Jotain kumiläpysköi, en tiedä mitä, mikä on tarkoitus näillä. Taas. Onnittelukirje. Hienoa. Katsotaan, kun ohjeet löytyy. Lisää ohjeita. Tarroja, niitä ei ole koskaan liikaa. Ja pieni esite. Sellaista. Sellaista tavaraa löytyi näistä. Mut eiköhän löydä tää hiiri kiinni ja katsota vähän, että mitä tällä saa tehtyä. Eli hiiren mukana ei tullut softalevyä. Ei sinänsä suuri ongelma, kun ajurit asentuvat automaattisesti ja Razerin sivulta löytyy Synops 2.0 ohjaava hiiren asetuksia varten. Ohjelma kattaa erilaisia asetusvaihtoehtoja hiiren DPI-säädöistä ohjelmoitaviin makroihin. Lähes kaikki nappien toiminnat on muutettavissa ja sivunappeihin voi ohjelmoida omia makroja. Hiiren herkkyyttä voi säätää ja ohjelmasta löytyy porrastetut herkkyysasteet sen nopeaa vaihtamista varten. Nämäkin voi asettaa nappeihin omina toimintoina. Synops tallentaa kaikki asetukset nettiin, joten voit käyttää omaa profiilia muiltakin koneelta helposti. Pelitilanteessa Nagahex toimii kuin kaikki muutkin hiiret. Se on tarkka ja tuntuu luontevalta kädessä, ihan vain muotoilunkin takia. Sivunapit esiintyvät edukseen makrojen kanssa. Ohjelmoitavia makroja voi käyttää vaikka chat-viestien lähettämiseen tai mihin tahansa toimintaan, minkä pelaaja näkee hyödylliseksi. Huono pelaaja ei silti hiiren nostolla parane. Nagahex toimiikin mainiosti myös näppäimistön jatkona.
Nagaan tottuminen vie useamman tunnin ja hiukan kokeilua, että siitä oppii ottamaan kaiken hyödyn irti. Alkuun oma taso saattaa tuntua tippuvan, mutta se menee ohi, kun tottuu hiireen ja keksii sen oman tavan käyttää hiirtä. Loppujen lopuksi Naga Hex on tarkka ja sen muotoilu sopii hyvin käteen. 2 metrin johdon pitäisi riittää normaalissa käytössä. Ainoat miinukset löytyvät oikeastaan hiireen totuttelusta. Sivunappeja tulee sohittua vähän väliä, mutta onneksi profiileja luomalla voi ottaa napit pois käytöstä. Jokaiselle ohjelmalle voi asettaa oman profiilin ja Synapse vaihtaa sen automaattisesti, kun ohjelman käynnistää. Tuttuun LiveGamers-tapaan hyvät ja huonot puolet huomioon ottaen, hiiri ansaitsee itselleen 4,5 tähteä. Oppimiskynnys on pieni miinus, mutta kun sen ylittää, on tämä noin 75€ hiiri erinomainen valinta. Mä olen Diesley ja me nähdään ensi kerralla.